Täällä on äänessä Ulpu Elonsalo. Olen asiantuntijalääkäri THL:llä rokotusohjelmayksikössä ja minun on tarkoitus kertoa teille seuraavaksi kohdatessanne rokotuksia epäilevän tai epäröivän, niin mitä sanoa, mitä tehdä. Tietoa on tarjolla hyvin erilaisista lähteistä ja on nettiä, on keskustelupalstaa, on blogia, on mediaa, eri lähteitä, lehdet, TV, radio. Media rakastaa sellaista vastakkainasettelua ja tunteisiin vetoavat tarinat myyvät ja keräävät näitä klikkauksia. Viestintä on tätä nykyään hirveän sähköistä ja nopeaa ja siellä on helppo verkostoitua. On sosiaalinen media, vertaisryhmiä löytyy hirmuisen helposti, samaistuminen on helppoa. Ja sitten kannattaa muistaa se, että kun kerran käy tietyn tyyppisillä sivuilla, niin sinne ohjautuu sitten samankaltaisille tai samoille sivuille uudestaan. Tämä on netin nykyominaisuus. Median power on aika iso. Mitäs teille jäisi mieleen tämmöisestä otsakkeesta? Kohu uutisointi voi aiheuttaa aivan semmoista turhaa epäilyä ja epävarmuutta. Tässä nimetyssä tapauksessa tai tilanteessa niin julkisen sananeuvosto on antanut langettavan tuomion tästä uutisoinnista. Tässä yksinkertaisesti yleisöä houkuteltiin ostamaan lehtitunteita kohottavalla väitteellä, jolle olisi pitänyt löytää perusteet itse jutusta ja nyt kohuotsikoille ei ollut tässä tarinassa mitään katetta. Mutta jää vaikuttamaan ihmisten mieliin hyvin helposti. No rokottava eikä rokottaa tilanteissa, niin lähipiirin kokemukset vaikuttaa asiaan. Tätä nykyään on, ehkä voisi sanoa vähän, on tämmöinen minä itse kulttuuri ollut ja yksilöllisiä kokemuksia korostava aikakausi. Sitten on nähtävissä myös tämmöinen luottamuksen rapautuminen niin lääketieteessä kuin lääketieteellisen tiedon tuottajia ja sen soveltajia. Tällöin jos on sellainen henkilö, joka jo lähtökohtaisesti epäilee tieteellistä tietoa, niin silloin on, faktoilla on äärettömän vaikea vaikuttaa. Vaikka kuin suolta sitten faktoja, niin se ei välttämättä vaikuta. Luottamuksen puutos täytyy sitten helposti erilaisilla tunnepitoisilla ja ideologisista ja kaupallisesti tuotetuilla mielikuvilla. Sitten oma lukunsa on tietysti erilaiset salaliittoteoreetikot, että esimerkiksi poliorokotteiden suhteen tuolla maailmalla on liittynyt sellaisia ne epäluuloja, että poliorokottamalla esimerkiksi halutaan sterilisoida jonkun tietyn kansakunnan lapset. Muistan, että tämmöistä epävarmuutta esiintynyt ihan meidän kansallisen neuvonnan puhelimeen asti. Muistan jo eläkkeelle lähtenyt meidän terveydenhoitajan kaikuvan vastauksen siellä käytävillä, kun hän mietti, että mitä tällaiselle ihmiselle sitten terveydenhoitaja voisi tarjota, että jos johonkin uskontoon tai uskomukseen liittyy myös tämmöinen epäluulo. Voi hyvänen aika sentään, jos... Voi hyvä ihminen sentään, jos nyt olisi poliorokotteella tällainen vaikutus, niin kai nyt Suomesta olisi jo lapset loppunut. Eli joskus joku ihan simppeli vertaus ja vastaus voi olla käyttökelpoinen. Me on käytetty poliorokotteita mitä 1900 sieltä asti, kun ne on olleet käytettävissä. Ja kyllä meiltä olisi tosiaan lapset loppunut, jos se rokote sterilisoisi. Ja sitten on niitä salaliittoteorioita, joihin liittyy näitä Big Pharma-ajatuksia, eli lääketieteellisyys on iso paha susia, haluaa vaan rahaa. Sitten on elämänkatsomusasioita, uskontoasioita tosiaan siellä taustalla joskus, kun mietitään, että rokotetaanko vai eikö rokoteta. Ja elämänkatsomus- ja uskontoasioihin on hirmuisen vaikea ylipäätänsä edes vaikuttaa, että aina, ei ole aina tarpeenkaan sit välttämättä ruveta lyömään sitä päätä seinään. Mutta sitä epäröintiä ja epävarmuutta voi aina poistaa. Meillä on alueellisia eroja ja vahvoja vaikuttajia ja te kohtaatte ihan varmasti työkentällä myös viestinnäisiä haasteita siellä paikallisella tasolla. Ja sitten paikallisen tason viestintää täytyy tehdä. Esimerkiksi THL ei voi tehdä kaikkea teidän puolestanne, mitä siellä kentällä tapahtuu. On hyvin tärkeää, että paikallisesti tartutaan asioihin ja esimerkiksi katkaistaan huhuilta siipiä. Se vastahankkain asettelun epäsuhtaisuus näkyy aika selkeästi tuolla mediassa. Media rakastaa sitä vastahankkain asettelua ja siellä asetellaan välillä asioita keskustelemaan keskenään asiantuntijoita versus asiantuntevia maallikoita. Erityisherkko on tietysti saada kaksi asiantuntijaa vastakkain ja meillä on sitten näitä tieteellisen tietoon perustuvat asiantuntijat ja sitten voi olla muulla näytöllä, kuten omalla kokemuksella tai omalla maailmankuvalla edustamallaan koulukunnalla tai omia teeseen perustelevia asiantuntijoita tai pseudoasiantuntijoita keskustelemassa keskenään. Ja mukana voi olla siis näitä myös omia kaupallisia intressejä. Täytyy aina muistaa, että ketkä siellä niin kuin keskustelee ja medialta peräänkuulutaan sellaista vastuuntuntoa siinä, että aina taustat tarkistetaan, että millä kompetenssilla kukakin ihminen puhuu. Vastakkainasettelussa on ollut selkeitä epäsuhtaa, että pieni marginaaliryhmä on saanut sanansa esille joskus välillä suhteettomassa mittakaavassakin.
No mistä sitten sitä luotettavaa tietoa löytyy? Mihin tahoin voi uskoa ja mitä halutaan uskoa ja millä perusteella rokotuspäätöksiä tehdään? Et jos ihminen surffaa netissä ja näkee kaikenlaisia otsikoita siellä, niin kyllä siellä vastaanotolle voi tulla hämmentynyt asiakas. Kun kohtaat tämmöistä epävarmuutta, niin näihin erilaisiin turvamurheisiin kannattaa pureutua. Ja aina kannattaa suhteuttaa asioita. Et ihminen, joka on surfannut netissä, ei aina välttämättä tule miettineet sitä, että rokotusten vastustajat viestii kyllä hirmuisen tehokkaasti siellä. Ja samat henkilöt on aktiivisina eri foorumeilla ja samoilla teeseillä. Silloin kun kohdataan rokotuksiin epävarmasti suhtautuvaa, niin muistetaan se avoin ja asiallinen keskustelu. Kannattaa selvittää asiat aina ensiksi itselle. Ja kun itsellä on varmuus asioista, niin on paljon helpompi keskustella niistä. Älä jaa koskaan sitä musta tuntuu tietoa, mutta tarjoa sitä näyttöön perustuvaa tietoa. No, aika ajoin aina tuolla nousee esille väite, että rokotteita ei ole tutkittu, tai minä en nyt uusia rokotteita, mitä nämä nyt on, ei oikein nyt, ei. Kyllä mä näen kaikki vanhat tutut, mutta mitä nämä uudet on. No kyllä rokotteita on tutkittu, ihan niin kuin muutkin lääkkeet, niin ennen markkinoille pääsyä, niin taustalla on useimmiten tämmöinen 10-20 vuoden kehitys- ja tutkimustyö. Se on tarkkaan valottua ja se seuranta jatkuu myös markkinoittelun jälkeen. Luontaistutteiden tehoa esimerkiksi ei ole samalla tavoin tutkittu. Jos ajatellaan vaikka mäkikuismaa, niin silloin interaktio noin 150 eri lääkkeen kanssa. Onko tämä turvallista? Homeopatiassa ideana on vähän tämmöinen ajatus, että samanlainen parantaa samanlaista ja laimennetaan voimakkaasti tiettyä ainetta. Ja käytännössä siis myydään oikeasti pullotettua vettä ja luotetaan niin sanottuun vedenmuistiin. Mä oon joskus verrannut tätä semmoisen, että juu, me otan tuosta nyt raanavettä hanasta ja mietin, että kyllä siinä on pirun iso muisti sillä raanavedellä. Kaikilla hoidolla on aina myös niin sanottuja placebo-vaikutuksia ja ihmiset paranee hoidosta huolimatta. Ennen kuin se rokote saa myyntiluvan niin, ja voidaan ottaa käyttöön, niin siitä pyritään varmistamaan tutkimuksen, että sillä on paras mahdollinen teho ja mahdollisimman vähän niitä haittavaikutuksia. Rokotekehittelyn aikana se rokotteen ainesosa tutkitaan ja hutkitaan erikseen ja yhdessä. Se on tarkkaan säädeltyä toimintaa ja rokotteet on tutkittava ja myös valmistettava Euroopan farmakopean säädösten mukaan. Lisäksi turvallisuusseuranta jatkuu ihan niin kuin muillakin lääkkeillä, myös markkinoiden jälkeen, koska harvinaisimmat haittavaikutukset voidaan havaita vasta sitten, kun on todella laajamittainen käyttöönotto tapahtunut yhdellä rokotteella. No siellä netissä voi törmätä tämmöiseen väitteeseen, että rokotteet on myrkyllisiä, kun ne sisältää niitä myrkyllisiä aineita, vaikka formaldehyidiä, elohopea tai alumiinia. No rokotteissa on niiden tehon ja turvallisuuden takaamiseksi erittäin pieniä määriä tehosteapu- ja säilyntäaineita, jotka eivät niin pienissä määrin annettuna ole missään tapauksessa ihmiselle myrkyllisiä. Et huomattavasti suurempia määriä samoja aineita ihminen saa normaalista eri ympäristöstään, esimerkiksi vaikka liikenteestä, huoneilmasta, ruuasta, juomasta, jopa äidinmaidosta. Eli se asioiden suhteellistaminen on aina semmoista niin kuin, hyvää, mitä voitte tehdä siellä, jos joku epävarmuutena esittää jonkunlaisen väitteen tai kysymyksen. Formaldehydistä mainitsen vain sen verran, että jossakin rokotteessa sitä on jääminä tuotantoprosessista ja näillä jääminä ei käytännössä ole mitään merkitystä. Että se saanti sieltä ympäristöstä on paljon isompaa. Sitä on kosmetiikka, vaateteollisuus, ilman epäpuhtaudet, tupakointi. Et hyvä on myös muistaa sit se, että formaldehydiallergissa on käytännössä katsoen aina kyse semmoista viivästyneestä tyyppin nelosen yliherkkyydestä, mikä ei lisää riskiä saada vakavaa välinnyttä allergista reaktiota siitä rokotteesta. No sitten Diomersal ja Lohopeanan johdannainen on aina herätellyt tuolla netissä keskustelua. Sitä on käytetty ja käytetään kyllä edelleenkin säilytysaineena joissakin rokotteissa silloin, kun on kyse vaikka tämmöisestä moniannospullosta. Se on ihan eri kuin ruoan mukana saatava ravintoketjussa rikastuva ja elimistön kumuloituvampi lohopeamuoto. Ja tämä yhden rokoteannoksen Diomersalin määrä on ihan merkityksellinen verrattuna siihen saatiin ympäristöstä. Ja nyt jos joku nyt tiomersaalia nostaa esille, niin aina voi vastata, että esimerkiksi kansallisen rokotusohjelman kuulisrokotteessa ei ole tiomersaalia. Itse asiassa tällä hetkellä on niin tilanne, että missään Suomessa markkinoilla olevassa rokotteessa ei ole tiomersaalia. Et viimeksi tiomersaalia sisältävä rokotetta on ollut yksi Japanin enkefaliittirokotevalmistaja. Ja sitten esimerkiksi pandemiarokotte, kun se oli moniannospullo, niin siinä oli pieni määrä säilymisen kannalta niin tätä tiomersaalia. Alumiiniyhdisteet on tämmöinen tavanomaisin tehosteaine meillä rokotteissa. Sitä ei tietenkään ole joka rokotteessa, mutta joissakin rokotteissa.
No, jos joku sitten ottaa sellaisen asian, että alumiinia ei saisi tulla kehoon ja näin poispäin, niin alumiini on maapallon kolmanneksi yleisiä alkuaine. Että sitä on vedessä, maassa, ilmassa, ruoassa, hygieniatuotteissa, että sä voi välttää alumiinia millään tavalla. Saadaan elimistöön päivittäin 5-15 mg alumiinia pääasiassa ruoan mukana. Ja rokotteissa taas on alumiiniyhdistettä, joissa nyt on alumiiniyhdistettä tehosteena, niin alumiinia on yleensä niin pieni annos, että se ei nosta seerumin alumiinitasoa eikä se kuormita elimistöä. Rokotteessa alumiinisuoloja on käytetty jo 1920-luvulta asti. No väite, mikä joskus näkyy tuolla nettimaailmassa, niin että yhdistelmärokotteet kuormittaisi liikaa lapsen vastustuskykyä. Ei kyllä kuormita. Se lapsi syntyy immunologinen kyky jo valmiiksi sisäänrakennettuna kohtaamaan kaikki ne ympäristön uudet antigeenit. Et kun lapsi tulee synnytyskanavasta läpi, niin se kohtaa silloin jo 400 erilaista valkuaisainetta, jolle se voi immunisoitua. Et pieni vauva kykenee kyllä muodostamaan vasta-aineita yhdellä kertaa, ainakin 1000 kertaa suuremmalla määrällä rokotteita kuin mitä meidän nykyisessä rokotusohjelmassa esimerkiksi annetaan. Yhdistelmärokotteet eivät ole lisänneet sitä lapsen saamaa kuormitusta niissä antigeenimäärissä. Että yhdessä viitosrokotteessa niin lapsi saa antigeenejä saman verran kuin hyttysen pistossa. Et verrattuna siihen aiempaisempaan kolmosrokotteeseen, joka sisältää kokonaisia tapettuja hinkuyksikköbakteereja, niin tämä on ihan merkityksetön tämä antigeenimäärä. Et silloin siellä hinkuyksikköbakteerin pinnalla oli 3000 erilaista antigeenia. No jos joku haluaa lapselleen tai itselleen pelkkää jäykkäkohdistusrokotteita, tämmöisenkin saattaa törmätä, niin terveydenhuollon ammattilaisen ei tule ohjata perhettä minnekään semmoiselle taholle, joka toisi maahan pelkkää tämmöistä jäykkäkohdistusrokotetta. Ja perustelut on siinä, että mistä te itse asiassa tiedätte, että valmis oikeasti antaa sen suojan, että se sisältää jäykkäkohdistustoksoidia ja oikean annoksen, miten ja missä se rokote on valmistettu, mikä on rokotteen koostumus, miten turvallinen se on, miten se on tutkittu, onko se rokote vai vettä ruiskussa, miten kylmäketjusta on huolehdittu. Myös väite, että rokotuksia annetaan lapsille liian varhain, esiintyy siellä nettimaailmassa aika usein. Olisi niin kuin turvallisempaa odottaa vaikka vuoden ikää, tai vähän myöhemminkin voitaisiin vasta aloittaa. No kyllä se on niin, että monet rokotuksiin ehkäistävät taudit ovat niin kuin kaikkein kohtalokkaampia juuri niille vauvoille ja pienimmille ihmisille. Niin siksi rokotukset on tarkoituksenmukaista aloittaa riittävän varhain. Ja kansallinen rokotusohjelma on ihan tarkkaan harkittu, että aikaan saadaan se perussuoja montaa eri tautia taudin aiheuttaa vastaan. Tavoitteena on saavuttaa se riittävä suojateho mahdollisimman varhain ja nimenomaan oikeaan aikaan. Eli kyllä ne rokotusten ja rokotusohjelman hyödyt ja haitat on jatkuvasti puntarissa ja sitä suunnittelua tehdään asiantuntijoiden voimin. Mutta se tarkkaan harkittu ja hyvin toteutettu rokotusohjelma on sen kyllä sen oman tehokkaan toimintansa uhri. Et monet rokotuksiin ehkäistä taudit on käyneet hyvin harvinaisiksi hävinneet kokonaan Suomesta erinomaisen rokotuskattavuuden ansiosta. Silloin nämä tämän päivän vanhemmat ei ole nähnyt näitä rokotuksia ehkäistäviä tauteja ja niiden aiheuttamia komplikaatioita. Ei itse asiassa moni terveydenhuollon ammattilainenkaan ole niitä enää nähnyt. Mutta tällöin voi syntyä se illuosio siitä, että rokotteita ei enää tarvittaisi. On ymmärrettävä, että silloin kysymykset rokottamisen tarpeellisuudesta nousee esiin. Kuva puhuu enemmän kuin 1000 sanaa. Et mitäs jos sitten, että jos on esimerkiksi paikallisen tason ongelmia siellä viestinnässä ja siellä on voimakkaita vaikuttajia, niin mitäs sitten terveyskeskuksen seinämille kampanja pystyy? Mitä jos seinillä olisi jotakin kuvia muistuttamassa siitä, miltä me ollaan turvassa rokotusten ansiosta? Iso rokko. Rokotusten ansiosta hävitetty koko maailmasta. Se tappoi oikeasti miljoonia ihmisiä joka vuosi. Viimeinen iso rokkokeisi oli Somaliassa vuonna 1977. Jäykkäkohdistus on hyvin, hyvin harvinainen Suomessa, että joitakin yksittäisiä tapauksia, ehkä yksi tai ei yhtään siis vuositasolla. Meillä on tietysti hyvä tilanne kaiken kaikkiaan, meidän hygienitilanne on hyvä, meillä on synnyttäjät vastasyntyneiden olosuhteet ihan erilaiset kuin monissa maailman maissa. Meillä on ollut rokotukset todella pitkään käytössä täällä. Meillä on tehokas haavoinpuhdistus, tehosterokotus, niin kuin rutiini on aika hyvä täällä ensiapupisteissä. Ja kansalaisten tietoisuus on olemassa, että myös rokotuksen vastustajat nimenomaan usein miten haluaisivat ainakin tämän suojan lapsillensa. Tässähän ei laumasuoja auta ja tarvitaan se oma henkilökohtainen rokotussuoja. Kurkkumätä. Meiltä jo 1960-lukuun mennessä hävitetty erittäin vaikea bakteerin aiheuttama yleisvaarallinen vakava tartuntatauti. Tauti, jonka kanssa ei ole mitään leikkimistä. Vastikään raportoitiin sieltä Espanjasta. Yksi tämmöinen tautitapaus, jossa sitten kurkkumätä toksiinia kiikuteltiin Venäjältä sinne sitten avuksi. Polio hävitettiin Suomesta kattavien rokotusten avulla jo 1960-luvulla. Ja
poliovirushan on semmoinen erittäin tarttuva. Ei meistä kukaan enää niin kuin halua palata aikaan takaisin, missä polion vammautumisia näkyy ja, tai rautakeuhkoasioita tarvittaisiin hoidoksi. Eli kukaan ei halua palata tämmöiseen enää takaisin. Jos kysytään 1900-luvulla sodan jälkeen lapsuutensa kokeneilta ihmisiltä, että jos heiltä kysytään, mitä he silloin nuorena aikuisena esimerkiksi sitten pelkäsivät, niin he mainitsi kaksi asiaa. Toinen oli polio ja toinen oli sota. Eli siellä nettimaailmassa, kun surffailee, niin ne faktat ja fiktiot voi olla sitten sekaisin ja vastaanotolla voi tulla hämmentyneet asiakas. Ja siellä voi olla väite, että hyvä hygienia ja ravitsemus riittää tautien ehkäisyyn. No, hyvä hygienia ja ravitsemus on ihan keskeistä silloin tietynlaisten asioiden niin kuin hoitamisessa ja auttavat osaltaan joidenkin tautien torjunnassa. Mutta sitten vasta rokottamalla voidaan päästä pidemmälle asioissa ja on ehdottomasti sellaisia tautia olemassa, joiden tarttumisessa sillä hygienialla ja ravitsemuksella ei ole juurikaan merkitystä. Näitä on vaikka sitten hinkuyskä, tuhkarokko, vihu, rirokko ja sikotauti. Et kohonnut elintaso ei esimerkiksi vähentänyt hippobakteerien aiheuttamia vakavia infektioita, niin niiden esiintyminen oli Suomessa huipussa juuri ennen rokotusten aloittamista 1980-luvulla, ja kyllä silloin hygienia-asiat täällä Suomessa jo osattiin. Et hip-taudit saatiin kuriin myös rokottamalla. Et kattavilla rokotuksilla nämä vakavat taudit on saatu häviämään Suomesta miltein kokonaan. No, rokotuksiin ehkä kästävät taudit on harvinaisia ja rokotukset on turhia. Tämmöistäkin väitettä esiintyy siellä nettimaailmassa. Ruunita osa rokotuksia ehkäistävistä taudeista ja niiden jälkitaudeista ja komplikaatioista ei tosiaan Suomessa enää nähdä. Että niin kauan kun näitä tauteja sitten vielä esiintyy maapallolla, niin rokotteita silti tarvitaan. Vaikka sitä ei täällä nyt juuri ole, niin niitä tarvitaan silti. Koska jos rokotuskattavuus laskee, taudit palaa helposti maahan ja ilman rokotusta antamaan suojaa leviää täällä uudestaan. Se rokottamatta jättäminen on aina aktiivinen päätös. Se vaikuttaa niin yksilö- että väestötasolla. Joskus voi olla sitä epätietoisuutta siitä rokotteen turvallisuudesta, ja sehän herättää epävarmuutta. Voi olla ihan oikeita todettuja vakavia haittavaikutuksia ja niiden uutisointia. Esimerkkinä siitä vaikka BCG-rokotteen haitat. Meillähän ei enää BCG-rokotetta anneta kaikille vastasyntyneille, vaan siinä siirrytty riskiryhmien rokottamiseen. Sitten voi olla selvittelyvaiheessa olevia haittavaikutusepäilyjä, niiden uutisointia, narkolepsia, hyvä esimerkki tästä. Sitten voi olla vielä epävarmuutena aiheuttajana sellaisia erilaisia näyttävästi esille tuottuja kohuja silloinkin, kun yhteyttä rokotukseen tai rokottamiseen ei oikeasti ole. MPR, rokotteen ja autismiasian kiistelykapula, on ollut, aiheuttanut niin kuin suunnattoman määrän tämmöistä epävarmuutta ja tämmöiset erilaiset kohu-uutiset kummittelee pitkään. Et siinähän on kyse siitä, että Wakefield julkaisi tämmöisen MPR-rokotteen mahdollisesta yhteydestä autismiin jo vuonna 1998. Meni yli 10 vuotta ennen kuin se vedettiin artikkeli pois. Siinä oli tutkija väärintänyt omia tuloksiansakin vielä matkan varrella. Ja asia ehtisi kuitenkin vaikuttaa hirveän pitkään. Ja ei tämä nyt ainut asia ole selittämässä sitä, että mikä on vaikuttanut tähän Euroopan tuhkarokkotilanteeseen, mutta ihan merkittävä tekijä kuitenkin. Että Euroopassa on nähty isoja tuhkarokkoepidemioita eri puolilla Eurooppaa 2000-luvulla. Monia turhia sairastumisia, vammautumisia ja kuolemia. MPR-rokotuksella ei siis ole yhteyttä autismiin, että nykytiedon mukaan meillähän on 2000-luvulla julkaistu tuloksia useissa eri maissa tehdyistä laajoista tutkimuksista, jotka ei tue tätä aikanaan esitettyä väitettä. Rokotuksissa ja autismissa on kyse kahdesta erillisestä tapahtumasta, jotka sattuu ajoittumaan samaan ikäkauteen. Tästä on aika hyvä kirjoitus, vaikka tuo Vaccines and Autism ja Polofitin julkaisu. Jos ne rokotteiden mahdolliset haittavaikutukset huolestuttaa, niin keskustelulla kysymyksillä on aina hyvä varata sitä aikaa. Että haittavaikutuksia voi ilmetä, mutta niitä tulee vain osalle rokotutusta. Valtaosa oireista on ohimeneviä ja lieviä ja hoidettavissa olevia. Vakavat haittavaikutukset on tosi harvinaisia ja riskien käsittäminen ja semmoinen suhteellistaminen on vaikea. Siinä se terveydenhuollon ammattilainen varmasti voi sitten auttaa. Et jos ei tunne niitä tauteja, jälkitauteja ja komplikaatioita, niin huomio kiinnittyy helposti sitten rokotuksen todettuihin tai sitten epäiltyihin riskeihin. Ja se hyöty- ja haittapuntarointi on hankalaa tehdä, jos ei ole semmoista omakohtaista tai lähipiirin kokemusta vakavista taudista. Nämä asiat johtaa sairaalahoitoon joskus. Pelot niistä mahdollisista haittavaikutuksista tai jopa ne tavanomaiset odotettavissa olevat rokotuksen jälkeiset oireet voi nousta painoarvoltaan sellainen niin suureksi tai suhteettoman suureksi rokotuspäätöstä tehdessä. Se haittavaikutusriski pitäisi aina osata suhteuttaa rokotuksella ehkäistävien tautien, niihin liittyvien jälkitautien ja pitkäaikaisten haittojen ja kuoleman riskiin. Internetin tietotulva on vaikuttanut siihen tosiaan, että siellä vastaanotolla voi olla se hämmentynyt asiakas kysymyksineen. No, väite, että olisi luonnollisempaa ja turvallisempaa sairastaa lastentaudit kuin ottaa rokote. No,
No ei kyllä ole näin. Rokotus on sekä luonnollinen että monin verroin turvallisempi tapa saada se vastustuskyky tautia vastaan kuin se taudin sairastaminen. Et samalla vältetään sairastamiseen liittyvät jälkitaudit ja komplikaatiot. Taudin sairastaminen on yleensä ihan kymmeniä tai satoja kertaa vaarallisempaa kuin rokotteen ottaminen. Et esimerkiksi nämä MPR-taudit toimii hyvänä esimerkkinä tästä. Ja tuhkarokko, viihurirokko ja sikotauti eivät ole pelkkiä harmittomia lastentauteja. Tässä näette vertailua tästä, että jälkitautien ja komplikaatioiden ilmaantuvuudesta 100 000 tuhkarokkotartuntaa kohden versus 100 000 rokotettua kohden. Ja kyllä me näemme, että missä se riski on. Se on aina siellä sen taudin sairastamisen puolella. Samanlainen taulukko voidaan rakentaa sikotaudista ja jälkitautien ja komplikaatioiden ilmaantuvuus 100 000 sikotautitartuntaa versus 100 000 rokotettua kohden. Jälleen isot jälkitauti- ja komplikaatiotaakka nimenomaan taudin sairastaneiden puolella. Ja aivan vastaavallainen taulukko voidaan rakentaa myös vihurirokosta, kun verrataan tilannetta vihurirokkoon tartunnan saaneiden ja rokotettujen kohdalla. Rokotukset perustuu siihen vapaaehtoisuuteen ja rokotuspäätöstä on tehtäessä on tärkeää, että sekä hyödyistä että haitoista on olemassa sitä tutkittua tietoa ja tarjotaan sitä tutkittua tietoa ja ohjataan tutkitun tiedon lähteelle. Ja niin päätökset tehdään silti kuitenkin usein tunteiden perusteella ja lasten puolesta vanhemmat tai huoltajat päättää. Se rokottamatta jättäminen on se aktiivinen teko, että sillä siinä sitten hyväksytään taudin ja siihen liittyviä jälkitautia ja komplikaatioiden riskit ja laumasuojan murtuminen. Se rokottamatta jättämisellä on kauaskantoisia vaikutuksia. Mikä se on se lapsen oikeus? Entä siis se lapsi saisi päättää? Tässä on tämmöinen tyyppinen tapausesimerkki. Vuonna 80 syntynyt mies lähtee puolentoista kuukauden kuluttua töihin Afrikkaan rakentamaan taloja maaseudulle. Se ei ole saanut lapsena ilmeisesti mitään rokotuksia tai korkeinta jotain vähän tetanusrokotuksia. Ehkä ei koko perussarjaa niistäkään. Vanhemmat olivat aikoinaan kieltäytyneet rokottuttamasta lastaan. Ei ole käynyt armeijaa maailmankatsomuksellisista syistä. Tämä on esimerkki elävästä elämästä. Melkoinen urakka on edessä, kun perussuoja pitäisi laittaa kuntoon ja rokottamatta jättämisellä on kauaskantoisia vaikutuksia. Aikakaan ei sitä aina riitä suojan saamiseen. Kun kohtaat sitä epävarmuutta tai turvamurheita, niin avoin ja asiallinen keskustelu on tärkeää, että niitä rokottamisen hyödyistä ja haitoista, rokottamatta jättämisen riskeistä ja epäröinnin syistä. Parhaimmillaan me oikaistaan mahdollisia väärinkäsityksiä ja hälvennetään sitä turhaa pelkoa. Ja muistetaan kuitenkin, että Suomessa se rokottaminen perustuu vapaaehtoisuuteen ja kunnioitetaan sitä asiakkaan näkökantaa ja päätöksentekoa. Näin. Päätän jälleen tämän esityksen tähän diaan, että muistatte tämän meidän verkkosivuston. Ja kun siinä aikaisemmin olen jo maininnut, että 1/5 sijaisuudesta ehkä suurin piirtein puuttuu, niin valitettavasti se juuri on se hyötyosio, mikä siellä on nyt vähän vajaa, mutta muun muassa kaikkia näitä tämän päivän esityksiä ja näistä tulevia asioita, niin sinne hyödyt haitat osioon, niin tullaan lisäämään kokonainen iso paketti tämmöinen hyötyhaittapuntarointia ja hyötyasioita sinne sivustolle ihan terveydenhuollon ammattilaisen työn tekemiseksi avuksi. No niin, ehkä ensimmäinen kysymys. Kaikki muistavat pandemiarokotuksen. Sehän ei ollut niin tutkittu juttu. Ihmiset muistavat sen niin tarkkaan ja vetoavat siihen. Joo, kyllä pandemiarokotetta oli itse asiassa tutkittu tavallaan niitä tehosteaineita ja muita todella paljon. Oli siis käytössä ollut itse asiassa samantyyppinen skvaleenipohjainen tehosteaine jo 10 vuotta Euroopankin mittakaavassa Italiassa, mutta toiselle ikäryhmälle periaatteessa kuin mitä sitten laajamittaisissa rokotuksissa kohdennettiin paljon tietysti rokotuksia lapsiin ja nuoriin aikuisiin. Ja nyt täytyy muistaa, niin kuin tuossa slaidisarjoissakin sanottiin, että harvinaisimmat haitat tulee näköville vasta, kun rokote otetaan laajamittaisen käyttöön ja sitä seurantaa sen rokotteen käyttöönoton jälkeen tarvitaan, jotta ne asiat voidaan sieltä bongata ja havaita. Ne on tietysti äärettömän harmillinen tapahtuma, mutta täytyy muistaa, että sitten vaakakupissa painaa myös se, että kuinka paljon itse vakavia tauteja, tautitapauksia ja komplikaatioita vähennetään tämmöisillä tärkeillä isoilla rokotuksilla. Ja sitten pitää muistaa, että pandemia käynnistyessänsä vaikutti hyvin vakavalta tilanteelta ja aiheutti todella paljon kyllä niitä sairastumisia. Kyllä meilläkin Suomessa sitten on laskettu jälkikäteen, että muistaako Tuija, 40 000 tautitapausta molempina vuosina, tavallaan niin kuin pandemiavuonna ja pandemiavuoden jälkeisenä vuonna pystyttiin ehkäisemään rokotuksilla. Meillä ei tullut yhtään ainutta vakavaa tapausta esimerkiksi raskaana olevien
influenssatapauksia, jotka olisi johtanut sairaalahoitoon tai ECMO-koneeseen tai muuta. Että siellä puntarissa on aina toisella puolella tietysti myös muistettavia asioita, että pitää aina kaikki osata suhteuttaa. Oliko vielä kysymyksiä haittiksi? Seuraava kysymys. Tai mitä muista? Ovat homeopaattiset rokotteet ja voiko niillä saada suojaa? Niin, me tästä vähän puhuttiin tästä näin, että terveydenhuollon ammattilaisen ei pitäisi ohjata ihmisiä sellaisille lähteille tai sellaisiin asioihin, mistä teillä itsellänne ei ole kovasti tietoa. Sitten seuraava. Euroopassa pakolaisia maista, joissa ei ole päästy esim. Rokottamaan poliota vastaan. Onko odotettavissa, että esim. Turkkiin lomalle matkaavat pitäisi tehostaa poliota vastaan? No, meillä on itse asiassa poliorokotteasia todella hyvin viimeisen 2 vuoden aikana pidetty ajan tasalla. Että tässä mä teit taas muistuttaisin, että menette sinne rokottaminen verkkosivustolle ja katsotte sieltä tämänhetkiset ohjeet. Että meillä on aivan selkeästi sieltä rokottaminen verkkosivuston kautta. Jos Tenka tuolta vielä teknisesti näyttää teille ruutua, niin mistä löydätte kaikki tämmöisen ajankohtaisen tiedon. Eli rokottaminen etusivulta löytyy taas yläpalkista mustasta rokotteet. Painamalla siitä pääsette rokotelistaukseen. Menemällä rokotelistauksesta kohtaan poliorokote. Teille aukeaa kokonainen poliorokote-sisältösivusto. Ja siellä on poliorokotuksista riskimaihin lähteville oma alisivu, joka käsittelee myös riskimaista saapuvia ja heidän lähipiiriä ja muun muassa kriisinhallintahenkilöstön lähipiirin poliorokotuksia. Että aina sen ajantasaisimman ohjauksen suositan katsomaan täältä kautta. Myös matkailijan terveysoppaassa on tietoa. Tuliko vielä kysymyksiä? Ainakin tämmöinen, että milloin tulee uusi tartuntatautilaki? Tartuntatautilainsäädännön uudistustyöhän on kesken. Tähän viitattiin tuossa aikaisemmassa ihan aamun ensimmäisissä esityksissä, ja sitä on leivottu jo todella pitkään, ja siirtymistä on tapahtunut tässä viimeisen 3 vuotta, ja toivottavasti nyt ensi vuoden alusta se lainsäädäntöasia olisi kunnossa. Että vaatii tietysti ne tietyt käsittelyt siellä eduskunnassa, mutta hyvin pitkällä se valmistelutyö jo on.